Niin, tervetuloa Erkki Widenius. Sinulta on siis ilmestynyt tällainen runoteos Synnyit väärälle vuosisadalle. Tämä on ensimmäinen runokokoelmasi. Aikaisemmin sinulta on ilmestynyt 2 vuotta sitten pienoisromaani Ikuinen ylioppilas. Ja oikeastaan mä voisin tässä aluksi lukea, luonnehtimatta itse tätä teosta sen kummemmin, niin erinomaisen arvostelun, joka tästä on ollut Lapin Kansassa. Heidi Lakkalan kirjoittama arvostelu, luen siitä pienen otteen, joka ehkä valottaa tätä teosta. Tamperelainen Erkki Widenius on kypsyttänyt debyyttikokoelmansa runoista kelpo sadon lukijan nautittavaksi. 5 osaan ryhmitellyt teemat kattavat ihmiselämän arkiset askarrukset ja aivoitukset laidasta laitaan, mutta hakevat silti kaikupohjansa antiikin klassisista tarinoista. Tiivis muoto, ajatuksen kiteyttäminen vastaparien ja polariteettien kautta ja näistä synteesinä avautuva oivallus toistuvat Wideniuksen ilmaisussa. Yksittäiseen säkeistöön yleensä kristallisoituu ajatuksellinen ilmaisu, joka etenee sisäisten lainalaisuuksiensa mukaisesti seuraavaan, usein edellistä tiivistetympään säkeistöön. Kertoisitko vähän, miten tämä teoksesi on syntynyt? Se on syntynyt aika pitkän ajan sisällä. Kirjoittelin muuta suurimman osan ajastani, mutta pikkuhiljaa syntyi runo silloin tällöin. Ei siinä sen kummempaa. Ei, hyvin monta vuotta tässä on takana. Kuulostaa jotenkin vähän liian juhlavalta tuommoinen arvostelu, varsinkin kun tuossa äsken puhuttiin Lord Byronista. On liian isot saappaat minulle todellakin. No, mainitsit joskus Pentti Saarikosken jonkinlaiseksi esikuvaksesi tai ainakin vaikutteiden lähteeksi. Millaisia vaikutteita olet mielestäsi häneltä saanut? Hän oli nämä antiikin tarinat myös keskeisesti mukana. Todellakin arvostan Pentti Saarikoskea runoilijana ja pidän hänen varsinkin kreikkalaisen runoantologian valikoiman käännöksistä, joka on semmoinen suppea kokoelma nimeltä Jalkapolku. Mutta minä pidän myös Saarikosken poliittisesta runoudesta ja se on vaikuttanut omiinkin runoihini. Osaatko sanoa tarkemmin, että millä tavalla ja mitä poliittista omassa runoudessasi ehkä on? Onko nyt sopiva sitten ottaa näyte? No voisi olla, joo. No tässä itse asiassa en mainitse Saarikoskea nimeltä, mutta runoilija ehkä on sitten se sana. Runon nimi on Marx, Lenin ja Stalin. Tämä on oikeastaan hiukan ajankohtainen, jos mietitte TV-uutisia. Marxin virhe oli Lenin, toteaa runoilija ja jatkaa. Leninin virhe Stalin, joka ei tehnyt virheitä. Mutta tekihän generalissimus. Peräti 2 kappalein. Näytti Ivanille Euroopan ja Euroopalle Ivanin. Hyvä. Siinä oli poliittisuuttakin tosiaan ja ajankohtaisuutta myös. Olet myös pitkän linjan kirjallisuuskriitikko. Osaatko sanoa, että millaisia eväitä tämä kriitikon ura on antanut kirjailijan työhösi? Jos ei muuta, niin ainakin sen, että kun on 35 vuotta kirjoittanut kritiikkejä, niin oli vähintäänkin kohtuullista yrittää kirjoittaa jotain itsekin. Aivan. No niin, kiitoksia Erkki Widenius. Täällä tosiaan on myynnissä tätä kirjaa 15 eurolla ja sitten aikaisempaa teostasi pienoisromaani Ikuinen ylioppilas, joka sijoittuu 50 vuoden takaiseen Jyväskylään ja sen ylioppilaselämään, niin
sitäkin on täällä saatavana. Kiitoksia. Ja